aika lähellä, kun kiekko tippuu ja kausi alkaa. Varmaan aika kumminkään on pientä sähköä ilmassa tässä, kun ensimmäisen kerran tiputetaan kiekko jäähän. Kyllä mun mielestä todella hienoa, että sarja lähtee käyntiin pitkä kesä takana ja hyvin reenattu. Niin nyt on hienoa lähteä katsoa, millä toi tärkeissä ja tiukossa peleissä pystyy toi itse toimimaan. Mitäs tässä on nyt sitten selässä on uutta numeroa, eikö 15 siellä komeille, niin mitäs luulet, miten tämä varmaan positiivinen juttu, kun on nyt tuomareilla? No mä sanon, että tämä on ihan hyvä uudistus, koska Euroopassahan meillä on kaikki toi liigapela on numerot selässä. Ja se, että vähän tämä tekee tietenkin varmasti yleisöä pientä kutinauhuta, kun ei voi nimellä huutaa, pitää vähän miettiä ketään ja siellä on boksissa tänään. Mutta näinhän löytyy kaikki netissä, ketä piheltää missäkin pelissä. Mitäs tämä draftitilaisuus sitten, että saiko itse valita 15 vai miten nämä arvottiin? Joo, sen verran kokeneempi kaveri, että kolmanten pääsi ottaa. Et siinä oli Favorini Henriksson kokeneempi aikaisemmin ennen mua, mutta onneksi kavereilla oli eri numerot, kun ne pääsi ottaa tämä oma vanha numero. Niin, tämä oli sitten vanha 15 sun numero. Joo, aikoinaan 91 ottanut tämä silloin, kun pelasi, koska velipoika hukkui ja hän pelasi 15, niin tämä johtuu ihan siitä. Mitäs siellä nyt numero on selän takana komistaa? Mikäs numero siellä on? Siellä on 42 ilman sen ihmeempiä syitä, että pakan pohjalle jäi sellainen, niin näillä mennään. Mitäs näet, onko ihan positiivinen juttu? Kyllä, oikeastaan pitää pelejä käydä katsomaan se tilastojakin vähän lukee, niin tietää huutaa sitten, että ei anneta vinkkejä siihen näin eteenpäin. En mä usko, mä luulen, että pysyy aika samana, että ne ketkä huutelee, ne on käynyt toivon mukaan joskus aikaisemminkin hallilla ja mä luulen, että pysyy aika samana.